pois sieltä kotia. Mustikki mansikki helu nääpyli. Mustikki mansikki helu nääpyli. Lego skaala maailma tänne päin. Oi, tytö. Hei tytö. Lego skaala. Svengaava muotiliike. Me kot kokkuruman paa. Me koikko pikkateman koko. Me koikko pikkateman. Kaikista kahvipavuista harvinaisin ja aromiltaan voimakkain on pyöreä helmipapu. Ja juuri aidot helmipavut ovat Eldorado mokkakahvin täyteläisen maan salaisuus. Let's jump. Kuuntele, tältä kuulostavat hiukset, joita värjäys, föönaaminen ja permanentti ovat vahingoittaneet. Käytä siksi VO5 Hot Oil syvähoitoa. Se vahvistaa hiuksiasi jokaisella käyttökerralla. VO5 Hot Oil hoitaa hiuksesi minuutissa ennen shampoopesua. Sen hoitavat aineet kiinnittyvät hiusten vaurioituneisiin kohtiin ja tekevät hiuksistasi 55% vahvemmat. Vahvista hiuksiasi VO5 Hot Oil syvähoidolla kerran viikossa, joka viikko, koska hiusten kuuluu näkyä, ei kuulua. Nyt saat upeat jalopuun sävyiset lundiat tavallisen hinnalla. Happy together. Dexit, dexibuprofeeni. Uuden ajan tehokas päänsärkylääke. Dexit, Dexit, päänsärky, Dexit.